24V sydän, 24 karatti, 247 jahdannut salatti. Seisoin selkä suora kun mun broidi haudattiin. Silloin pääl Diori, toivon se on Prada me. Halusin vaan satasiin, nyt haluun aikaa takaisin. Ihan sama fiksaa vaan sit palat siis mun palasi. Peilis vihollinen, koitan vääräks todistaa se. Pettynyt niin monesti, ei pysty sormi laskee. Äiti